tai Jonna se koira. Ja kissa. Ja kissakin on. Entäs Erinille? Ei oo. Sieltä löytyy, oletko pettä petetty vai otettu? Tee nailon fani. Täällä on paljon faneja. Pistä juristi vai turisti? Mielenkiintoisia kysymyksiä. Pistäkää lisää tulemaan 17120 numeroon, niin ne pääsee perille. Sitten mennään katsomaan toinen video ja siellä on Reeta. Pahin tapasi. Elikkä aamuunin. All right. Tää on hyvä, hyvä kysymys lopettaa. Mistä on Arto kotoisin? 17. Karkkilasta. Karkkilasta. Ja Arto on suostuvainen lähtemään ensi viikon nailon. Kaikki muu kämpätsi lauantai. Okei. Okay. No mutta. Hän liitsaa ilmeisesti koulusta 17-vuotias. Hän käy koulua vielä. Elikkä... Ei. Niin. Niin aivan. Todennäköisesti sitten on. Mennään 18 leppää. Ei kun ei voida mennä siis kun... Okay. Mennään katsoa Shrekkiä. Shrekkiä. Ja sitten, okei, okay, hyvä, mahtavaa. Eli Arto nyt sitten teikäläinen pääsee tyttöjen kanssa leffaan ja katsoo Shrekkiä ja syömään hyvää ruokaa. Onneksi olkoon Artolle vaan. Ja kiitoksia hei tytöt teille, että tulitte tänne oikein paljon. Kiitos. Mukavaa, että olitte ja toivottavasti teillekin oli ihan hauskaa. Täällä on ollut hirveästi tosiaan teitä on kyselty vaikka kuinka monta viikkoa, että koska ne tulee ja koska ne tulee. Nyt tulitte sitten vihdoin. Okay. Yes. Kiitoksia. Kiitos.